Nyt on hyviä irvistyskuvia. Ootko höpjö? Olen höpjö. Niin. Puju puju. Moi mummo. Mummo. Läski pääsee hommiin. Oi. Nyt alkaa hyt. Oi, ihana. Tiia! Tonni keiju oikein. Ole tietoinen. Ja sitten vaan painat pois sen siitä yhdestä napista. Olen mä kokeillut miten sä zoomaa. Jep. Siisti. Mutta jos sä zoomaat ennen kuin sä aloitat sen videon. En juossut aika paljon. Ai mitä iso? Kaura. Joo. Hei, niin heidät pitää niinku siltä laitsolta hakea. Ei mitään. Ja kello on jo vartin yli 7. Äiti on tainnut soittaa jo aika paljon mulle. Oliko se tuolla ulkona? On puhelin ulkona. Ei, mun mä tarkoitan, että oliko se tuolla ulkona? Se sun äiti. Kuvaat sä? En. Ei. Mä tuntuu, että sä kuvaat. Se kuvaa. Joo, mä kohta jatkan taas pellolla sitä videoblogia. Moi taas. Ja nyt me ollaan pitämässä breikkiä tässä ennen kuin lähdetään pellolle ratsastamaan. Ja täällä on niin pimeetä, että vähän ulvotaan tuskasta. Ja Salla se pilasta. kuuluu pelottavia ääniä. Varsinkin tältä naapurista, kun siellä on joku ihmeen remontti. Reiska. Ja Näkyykö Sami? kohta nähdään Joo, pellolla. vähän. Nyt uusiksi, koska te... Moi taas. Ja nyt me ollaan pitämässä breikkiä tässä. Ja täällä on yhä pimeetä. Kuuluu pelottavia ääniä ja varsinkin naapurista, koska siellä on remontti meneillään. Ja kohta mennään pellolle ja uskon, että tiputaan siellä, koska siellä tuulee aika paljon ja nää ei oo parhaimmillaan tuulessa.